Lauantai-päivää kaikille rakkaille ja armaille kanavani katsojille tasapuolisesti. Ensimmäinen päivä lokakuuta. Ja tiedättekö mitä? Siitä on tasan vuosi. Tasan vuosi. Kun Roksupoksu siirtyi muille maille mantuville. Äkkiä se aika menee. Silloin kun vuosi sitten Roki jouduttiin päästämään pois täältä meidän luoltamme. Mietti, että meni, mitenköhän seuraava päivä, seuraava viikko, kuukausi. Nyt on vuosi mennyt. Hei, tänä iltana 9:30 tulkaapa rakkaat toverit, ystävät, tuntemattomat, kaikki katsomaan live-lähetystä. Voidaan katsoa Rokin videoita, jutella vähän Rokista. Ja voi olla, että VR:ääkin ehkä tulee. Ja katsotaan, mitä kaikkea keksitään. 21.30. Tervetuloa. Lauantain testissä roomalainen levypizza palaa. Pizza fresco salami piccante. Aito hapanjuuri taikina. Hyvää ruokaa on ilo syödä ja tehdä. Pohja näyttää melko mukavalle. 3 salami viipaletta, ei kun maistelemaan. On kuuma, on. Aivan saakeli kuuma. Pakkausta vettä. Vesi vanhin voiteista, ulkoisesti ja sisäisesti myöskin. Salami maistuu. Ylläri pylläri. Se olisi erikoista, jos ei maistuisi. Tuo taikina ehkä, aito hapanjuuri taikina. Siis ei toi nyt semmoista purkkamaista, pullamössömäistä ole, mutta minäpä otan vielä yhden palasen. Mitenköhän mä tätä kuvailisin? Siis tää on vähän kyllä semmoista, ehkä kumminkin pikkusen pulla taikina maista. Mutta en mä tämmöstä kyllä toista kertaa osta. Arvosanaksi roomalaiselle levypizza palalle. Pizza fresco salami piccantelle 2,5/5. Illalla 21.30 olkapa paikalla näin ikkäästi. Moro!